No moi moi! Taas pitkästä aikaa. Nyt olisi jotain pientä video-updatea taas tiedossa. Niin kuin jotain pientä teaseria tuossa laitoin, niin on tommonen pikku purkki tuohon ilmestynyt autoon. Paineantureita laitettu tähän pari kappaletta ja itse asiassa noin yhdet on laitettu tonne tolleen kiinni ja no johdatus on vielä pikkasen vaiheessa vielä ja mappianturi, se tulee siirtymään tonne putkeen, jos toi näkyy tuossa vähän huonosti ehkä, mutta tosiaan tästä kun ikkunasta kurkitaan sisään, niin tossa on sit tommonen Max Eco Sport. Tässäkin on vielä vähän johdatukset vaiheessa. Mutta periaatteessa alkaa olemaan kanavat kohillaan, että mä voisin noin kanavat kohillaan. Siinä on tosiaan ton Max Econ kanssa ajatus, että se rullaa tolleen kan-väylän kautta mahdollisimman paljon dataa. All right. Jos meillähän on tässä tilanne sellainen, että irtoja päälle, niin itse asiassa Max Ecollahan on vielä tämmönen hyvä ominaisuus. En ole vielä tähän kaikkea laittanut, mutta hyvä on tässä tämmönen Max Eco Dashi. Kunhan tää tästä käynnistyy, niin tästä saa esimerkiksi mittaritaulun tuohon tolle, noin. Siinä näkyy kaikki paineet, mitä tarvii. Sitten voit vaihtaa näyttöä, jos haluat tekstinmuotoisena. Mutta tässä mikä on hankalaa, niin on tämä CanPus. Mähän on saanut tästä. No, mutta sitten nämä, mitä me tässä halutaan ohjata, on tai löytää tästä kanväylästä on lämpötilat, koska mä en haluais tonne viedä lisää antureita ja sitä paitsi multahan loppuu analog inputit vielä tästä kaiken muun lisäksi kesken. Analog inputteja mulla on vapaana oikeastaan kuulantemppi on muistakseni yksi. Onko se jopa tässä analog inputessa? Joo. Eli se on tässä näin. Yksi lämpötilatulo ja yksi 0-5 volttiin tulo. Tohon mä ehkä haluaisin kytkeä öljypaineen. Mutta mä tarttisin myös ehkä siirtopaineen tiedon. Niin siihen mä voisin tämän toisen HP paineen laittaa sinne sitten. Nythän tonne tuli nyt kuuepaarin mappi, mikä on johdotettu tästä hyvin aistikkaasti. Täytyy vielä niputtaa se tohon nätisti ja se menee tohon Max Ecoon ja sitten siellä on tommonen pisto täältä, mikä menee sit Orkis Ecolle, joka ohjaa sitten meidän polttoainetta toistaiseksi. No tuolla on toinen korkeapaine ja toinen matalapaine anturi ja täällä on pakopaineet sitten. Vasen ja oikea pankki ja lambdakin on nyt kytketty tuohon. Että oikeastaan ainoat tärkeät tiedot, mitkä mä haluaisin vielä tosta Max Econ ruudulle olisi noi öljylämpö Ecolta väylää pitkin, koska mulla ei ole tosiaan enää inputtia hirveästi ja sitten toi jäähdytysnesteen lämpötila. Niiden perusteella mä voisin sitten ohjata öljyflektiä ja jäähdytinflektejä täällä kaksi kappaletta, vaikka kahdella stagellakin, jos on oikein ryhtyy ohjailemaan. Muutenhan tää kaikki periaatteessa ihan sama. Yksi muutos, mikä tulee vielä jossain vaiheessa kans
Mulla on nyt pumppu ollut pumppupajalla. Elikkäs mullehan tulee nyt isommilla männillä oleva pumppu. Laskennallisesti pitäisi olla 50 pinnaa enemmän tuottoa kuin nykyisessä. Eli katsotaan sitten, mitä siitä oikeasti ulos tuloa. Ja käykö tämä auto edes kauhean hyvin, että sitä toi pumppupaja vähän meinasi, että ei välttämättä käy kauhean hyvin. Mut senhän näkee sitten. Täällä on tää ihanat mittarit, kun ne... No tähän voisi periaatteessa laittaa vaikka sitten ton Add Value Text, otetaan täältä Imp Analog. Noin. Uusissa me saadaan. Joo. Move. Bam. Move. Bam. Move. Noin. Mitäs tuossa nyt vielä? Jos nyt joku osaa sanoa, miten tästä saadaan data pihalle. Mä luulen, että nämä nopeasti vilisevät noitossa on varmaan jotain. Luulen ehkä jotain lämpötilaa, mutta vilisee niin saakelisti ja se on 288 ja 480. Sehän onkin sitten sellainen juttu nyt, että koitetaan saada tähän jonkunnäköistä tolkkua tähän hommaan. Ja enää pari tärkeää tietoa tosiaan pitäisi saada tästä poimittua tuosta. Yksi, mikä olisi tosi kiva, olisi saada toi pumpun ennakkokin näkymään tässä. Sitten periaatteessa, no, pystyisi vähän logittamaan sitäkin tuossa. Ei sit ikinä liikaa otta dataa tässä tapauksessa. Tässä nyt ainakin pystytään vetämään logia sillä reilulla syötöllä. Pihalla vähän kokeilin, niin kyllä tuo kierroslukukin näyttää sinne, että menee ihan sinne ylös asti. Pari kuukautta semmoista hyvin hiljaiselua tämän asian suhteen. Nyt tässä on viime hetkinä tässä alkanut vähän taas touhu etenee. Ja itse asiassa toive olisikin, että saisi ehkä tänä viikonloppuna vaikka vaihettua nuo alustan osat tuohon. Jos saisi ne vaihettua, niin sitten vielä voisi katsoa noita ohjauksia noille pumpulle ja tällaisille asioille sitten. Irtopumpulle ohjasti ostin pumpulle. Mutta ei siinä. Mä oon koittanut tätä kanväylää tässä selvitellä, että jos joku haluaa tulla auttaa kanväylän tietojen poimimisen kanssa, niin tervetuloa. Kiitos, näkemiin ja seuraavaan kertaan.